Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana europarlamentaarikko Jussi Halla-aho ja mahdollisesti kesäkuussa jo perussuomalaisen puolueen puoluejohtaja. Tervetuloa dosenttiin, Jussi. Kiitoksia ja paljon kiitoksia kutsusta. Jussi, nyt ihan suora kysymys. Poliittiset vastustajasi mielellänsä demonisoivat sinut ja sinua on kuvattu vaikka minkälaisilla sanoilla. On haukuttu rasistiksi ja SS-mieheksi. Minkä takia juuri sinä olet joutunut heidän hampaisiinsa? Mä luulen, että tämä ei tietysti kuulosta kovin vaatimattomalta, mutta minun virheeni ja syntini oli se, että olin jossain määrin edellä aikaa 10 vuotta sitten tai 15 vuotta sitten, kun ryhdyin blogissani käsittelemään maahanmuuttoon liittyviä kysymyksiä tavalla, johon ei Suomessa oltu vielä siinä vaiheessa totuttu. Sitten minähän maailma on muuttunut ja niistä näkemyksistä, joita olen esittänyt vuosien saatossa, on tullut, ne ovat siirtyneet, tai sanotaan, että valtavirta on siirtynyt lähemmäksi niitä kantoja, joita minä esitin silloin niin Euroopassa kuin muuallakin Suomessa, mutta valtavirran ominaisuus on se, että se ei koskaan myönnä olleensa väärässä missään, vaan se leima, joka on lyöty minuun 10 vuotta sitten tultuani laajempaan tietoisuuteen, pysyy aika sitkeästi, vaikka tänä päivänä itse asiassa aika suuri osa poliittisesta kentästä jakaa ainakin niin kuin suurin piirtein ne näkemykset, joita olen maahanmuuttoon liittyen esittänyt. Ja sitten kun valtavirta lähestyy näitä näkemyksiä, niin sitten toisaalta aletaan rakentaa sellaisia irvikuvia siitä, niistä minun näkemyksistäni, jotta voitaisiin edelleen vuonna 2017 osoittaa, että minä olen jotenkin äärimmäinen omilta näkemyksiltäni. Luulen, että tämä on se pääasiallinen syy siihen, minkä takia minä aiheutan niin kovasti stressiä joillakin tahoilla. Ja sitten varmaan se, että koska minä en ole taustaltani poliitikko, enkä ole tottunut ehkä politiikassa vallitseviin toimintatapoihin, niin olen toiminut ja käyttäytynyt epäortodoksisella tavalla monessa suhteessa, esimerkiksi suhteessa tiedotusvälineisiin. Eli puhut suoraan ja uskallat arvostella? No, tavoitteeni ei ole ollut haastaa riitaa, mutta se on tietysti näyttäytynyt sellaisena, koska en ole noudattanut niitä perinnäisiä toimintatapoja, joihin on totuttu poliitikkojen osalta. Poliitikot ovat perinteisesti olleet hyvin riippuvaisia mediasta, median suosiosta ja toimittajat ovat tottuneet siihen, että heidän suosionsa pyritään ja heidän myötämielisyytensä on tärkeää poliitikoille. Se, että olen suhtautunut eri tavalla, johtuen tietysti siitä, että toimintaympäristö on muuttunut, niin se on uskoakseni loukannut aika verisesti tiettyä osaa toimittajakunnasta. Mutta jos sinusta puheenjohtaja tulee, niin joudutko sinä nyt ikään kuin pelaamaan nyt myös sitä heidän peliensä, mistä he olisivat sinun halunneet pelata, mutta et ole pelannut? No, niin kuin olen monissa yhteyksissä sanonut, niin ei minulla ole mitään tarvetta olla riidoissa kenenkään kanssa. Ja mitä toimittajien ja median kanssa työskentelyyn tulee, niin yritän kyllä aina vastata mahdollisimman asiallisesti minulle esitettyihin kysymyksiin. Minun mielestäni mediankin täytyy tietysti miettiä omaa rooliaan siinä, että jos se haluaa normalisoida välit minun kanssani, niin sitten täytyy toimittajienkin miettiä omia toimintatapojaan ja käyttäytymistapojaan. Hyvä, Jussi. Meillä täällä dosentissa on aina annettu vieraalle mahdollisuus kertoa vähän itsestään ja vähän siitä, miten hänestä tuli se, mikä hän on. Ja nyt se ensimmäinen kysymys. Uskalsitko vielä lukiovaiheessa odottaa, että sinusta tulee poliitikko tai esimerkiksi tutkija? No ehkä niin. En ainakaan osannut kuvitella, että minusta tulisi poliitikko. Olin kyllä politiikasta kiinnostunut ja maailmanpolitiikan suuret tapahtumat 80-luvun lopulta alkaen 90-luvun taitteessa antoivat minulle tietynlaisen yhteiskunnallisen herätyksen. Kiinnostuin siitä, mitä maailmassa tapahtui ja seurasin hyvin tiiviisti politiikkaa, sekä kansainvälistä politiikkaa että kotimaan politiikkaa. Mutta ajatus siitä, että itse ryhtyisin poliitikoksi, se oli niin vieras, että se ei oikeastaan sellaista ajatusta ei ollut. Se
alkoi kypsyä vasta tuossa 2000-luvun puolivälin tienoilla, kun aloin saada jonkinlaista nimeä ja tunnettuutta blogikirjoittajana ja lukijoilta alkoi tulla sellaisia ehdotuksia, että pitäisi kenties miettiä myös henkilökohtaisesti politiikkaan osallistumista. En nyt ehkä tutkijan uraakaan siinä osannut vielä lukiovaiheessa ajatella. Kyllä suunnitelmani olivat siinä vaiheessa vielä aika suuressa määrin auki. Olet kotoisin Tampereelta ja siellä opiskellut lukiossa. Kuuluuko se sinun esimerkiksi puheestasi ja voiko mansalaisuutta saada sydämestä pois vai pitääkö saada? Se, että kuuluuko se puheesta, on jonkun muun arvioitavissa. En oikein usko, että se kuuluu voimakkaasti puheessani. Molemmat vanhempani muuttivat Tampereelle hiukan ennen syntymääni Etelä-Pohjanmaalta ja luulen, että Tampereen puhetapa ei koskaan aivan täysimääräisesti tarttunut meihin. Muistan lapsuudessani jo kiinnittäneeni huomiota siihen, että monet naapureistamme ja koulukavereistani puhuivat paljon voimakkaammin tamperelaisittain kuin me. Mutta muistan sen, että kun ensimmäisiä kertoja kävin Helsingissä, tai kun muutin Helsinkiin 90-luvun puolivälissä, niin helsinkiläisten puhetapa kuulosti todella ärsyttävältä. Ja nyt en enää kiinnitä siihen mitään huomiota, mutta nyt kun käyn Tampereella, niin huomaan, että ihmisten puhetapaan tulee kiinnitettyä enemmän huomiota. Ja luulen, että tästä on pääteltävissä se, että omassakin puhetavassa on varmasti tapahtunut aika paljon muutoksia. Mutta kyllä tietyllä tavalla varmasti loppuikäni tunnen itseni tamperelaiseksi puhetavasta riippumatta. Tampere on kaupunkina muuttunut hyvin voimakkaasti sen jälkeen, kun muutin sieltä pois. Ihan arkkitehtonisesti ja muutenkin. Nyt kun siellä käy, niin mielessä kummittelee tavallaan sellainen haamu, jonka näkee, kun katsoo katukuvaa, katsoo kaupungin osia ja taloja, joita ei ollut siellä silloin, kun itse siellä asui. Että se tuntuu nyt tänä päivänä ehkä, se on muuttunut hyvin paljon ja tuntuu ehkä jossain määrin vieraalta paikalta. Entä sitten lähtö Helsinkiin lähdit opiskelemaan Venäjää ja sitten Kirkkoslaavia. Mistä tämä ratkaisu? No pohtiessani 90-luvun alkupuolella hiukan sitä, että mitä elämälläni tekisin, osallistuin kesäyliopiston erilaisten enemmän tai vähemmän eksoottisten kielten kursseille ja sain siitä jonkinlaisen herätyksen, että olisi mukavaa opiskella kieliä. Kävin ravintolakoulun siinä välissä ja työskentelin jonkin aikaa sillä alalla, mutta sitten 95 osallistuin sitten venäjän kielen ja kirjallisuuden pääsykokeisiin Helsingin yliopistossa ja osallistuin myös Tampereella, mutta kun olisin saanut opiskelupaikan kummasta tahansa paikasta, niin päätin sitten, että nyt on ehkä elämässä se vaihe, että voi myös vaihtaa fyysisesti asuinpaikkaa välillä ja katsella jotain muuta. Että ei se sen pitkäjänteisempi suunnitelma ollut. Ennemmin et ollut Venäjä lukenut? No ei, kävin siinä lukemassa sen jälkikäteen iltalukiossa tai suorittamassa venäjän kielen 90-luvun alkupuolella. Itä-Euroopan kielet alkoivat kiinnostaa minua aika pitkälti maailmanpolitiikan tapahtumien vuoksi silloin 90-luvun taitteessa. Seurasin hyvin tiiviisti, mitä entisen Neuvostoliiton alueella siinä vaiheessa tapahtui ja tunsin niin kuin jonkinlaista tai aika voimakasta mielenkiintoa ja vetoa siihen suuntaan. Lähdit kuitenkin tutkijaksi ja pääsit todella pitkälle ja eteenpäin ja se olisi varmaan se tie ollut edessä, mutta sitten alkaa tämä poliittinen valveutuminen ja aloit kirjoittaa vuodesta 2003 blogia nimeltä Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Sinulle tulee yhtäkkiä paljon seuraajia, paljon vastustajia, alkaa uusi tie tutkijasta poliitikoksi. Miten vaikea se oli se itse prosessi?
No minulle tuli yllätyksenä ja aika voimakkaana pettymyksenä se, miten primitiivisiä ja vihamielisiä reaktioita maahanmuuton kaltaisen kysymyksen kriittinen käsittely synnytti yliopistoyhteisössä. Se tuli oikeasti itselleni aika voimakkaana järkytyksenä, että eikä yliopisto olekaan se paikka, jossa on tarkoitus ajatella tavallaan laatikon ulkopuolelta erilaisia yhteiskunnallisia kysymyksiä. Ja jos poliittinen korrektius kahlitsee ajattelua myös yliopistossa, niin missä sitä sitten on mahdollista harrastaa? Että se oli kyllä voimakas pettymys. Tietysti tutkijan uralla tottuu tietynlaisiin toimintatapoihin, jotka eivät välttämättä, tai sääntöihin, jotka eivät välttämättä päde politiikan maailmassa ja yhteiskunnallisen keskustelun maailmassa, kuten se, että jos sanoo jotain, niin pitää olla vähintään 5 lähdeviitettä, joihin voi viitata ja pitää olla ylipäätään hyvin tarkka erilaisten yksityiskohtien kanssa ja sisäisen koherenssin kanssa, että ei voi sanoa peräkkäisissä virkkeissä keskenään ristiriitaisia asioita tai siitä jää kiinni tai sitten siitä tulee kritiikkiä, mutta politiikassahan tämä kaikki on täysin toisin ja se on ehkä se, mikä itseäni häiritsee aika paljon yhteiskunnallisessa keskustelussa, että se on usein hyvin laadutonta se keskustelu, jota niin media kuin poliitikotkin käyvät. Siis laadutonta ei siinä mielessä, että mielipiteet eroavat omissa mielipiteistäni, vaan nimenomaan siinä mielessä, että sanotaan keskenään ristiriitaisia asioita eikä perustella huolellisesti omia väitteitä. Kiitoksia Jussi. Me menemme nyt tauolle ja keskustelemme Jussin kanssa lisää tästä Suomen poliittisesta tilanteesta, vähän poliitikon kielestä. Pitääkö puhua totta? Pysykähän kanavalla. Tervetuloa Dosenttiin. Meillä on täällä vieraana Jussi Halla-aho ja keskustellaan hänen kanssaan tulevasta Jyväskylän puoluekokouksesta, jossa perussuomalainen puolue valitsee tulevan puheenjohtajan. Jussi, kerro joku hyvä syy, miksi perussuomalainen puolue haluaisi valita juuri sinut? No niin kuin olen jossain yhteydessä sanonut, niin näissä puheenjohtajavaalit on siinä mielessä niin kuin helppo puolueen jäsenistölle, että ehdokkaat ovat hyvin tunnettuja. Ja tietyt kysymykset, osa niistä keskeisistä kysymyksistä, joiden vuoksi perussuomalaisia äänestetään, on hyvin voimakkaasti henkilöitynyt minuun. Ja luulen, että minun äänestämisessäni on kyse ennen kaikkea siitä, että halutaan ottaa kantaa siihen, minkälainen imago puolueella pitää olla ja minkälaisten asioiden pitää olla meidän toimintamme ja ulostulojemme ja kannanottojemme keskiössä. Eli ennen kaikkea kansallismielisyyteen ja maahanmuuttoon liittyvät kysymykset. Ne ovat keskeisiä kysymyksiä niin poliittisesti, sosiaalisesti, taloudellisesti, niin Suomessa kuin muuallakin Euroopassa. Ja ne ovat meidän aikamme suuri haaste. Tästä ei päästä yli eikä ympäri. Jussi, sinulla on kova kannatus tavallisten perussuomalaisten keskuudessa, mutta mikäli tulos on hyvin tasainen ja mahdollisesti et voita, niin haluatko toimia puoluejohdossa jossain muussa tehtävässä? Pidän sitä täysin mahdollisena ja uskoisin, että nyt ilmoittautuneet puheenjohtajaehdokkaat ovat poliittisilta linjauksiltaan suhteellisen lähellä toisiaan ja uskon, että meillä kaikilla on tilaa toimia tässä puolueessa riippumatta siitä, kuka meistä valitaan puheenjohtajaksi. Aion joka tapauksessa siinä tilanteessa, että itse en tulisi valituksi, jatkaa hyvässä hengessä yhteistyötä sen henkilön kanssa, joka tulee valituksi. Ja toivon tietysti, että kaikki ehdokkaat tekevät tällaisen samanlaisen henkisen sitoumuksen jo ennen vaalia. No entä sitten, jos valinta osuu sinuun, muutatteko Helsinkiin takaisin ja jos et, niin voiko puoluetta sitten johtaa kännykällä? Tämä on hyvä kysymys. Nyt ihmisillä on monesti ollut sellainen väärä käsitys, että minä asuisin Brysselissä. Minä käyn siellä viikoittain töissä ja pystyn tietysti säätämään melko paljon omia työaikojani ja sitä, kuinka paljon vietän aikaa Helsingissä. Ja ilman muuta, jos tulen valituksi puheenjohtajaksi, niin tulen viettämään useampia päiviä viikosta Helsingissä, joten
en usko, että tämä on niin suuri käytännön ongelma kuin millainen siitä tarkoituksenmukaisuussyistä ehkä halutaan tehdä. No entä sitten epäilijät? Heidän mielestään olet yhden asian, yhden liikkeen mies ja kysymys kuuluu, miten sinä vastasit heille? Oletko vai etkö ole? No minä en ole yhden asian ihminen yhtään sen enempää kuin perussuomalaiset on yhden asian puolue. Minä olen profiloitunut maahanmuuttokysymyksillä ja ne ovat se aihepiiri, joka on tuonut minut politiikkaan. Koska minun käsitykseni on se, että poliitikon täytyy tuoda jotain lisäarvoa poliittiselle keskustelulle. Minulla on mielipiteitä verotukseen liittyen, ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyen ja useimpiin politiikan sektoreihin liittyen. Mutta niiden kysymysten osalta minä löytäisin kyllä itselleni hyviä ehdokkaita politiikasta, vaikka en itse siihen osallistuisikaan. Nimenomaan koin, että maahanmuuttokysymykset vaativat uudenlaista lähestymistapaa ja se on minun panokseni poliittiseen keskusteluun. Minusta on hyvä, että perussuomalaisissa on eri alojen asiantuntijoita ja eri aiheista kiinnostuneita ihmisiä. Ja näistä erilaisista ihmisistä muodostuu puolueen moniäänisyys. Ei se, että yksi ihminen, esimerkiksi puheenjohtaja, on voimakkaasti mieltä kaikista mahdollisista kysymyksistä. Minä en ole kaikkien sektoreiden erityisasiantuntija, enkä ole erityisen kiinnostunut kaikista sektoreista. Minulla on ne omat vahvuusalueeni. Minusta tuntuu, että ne ihmiset, tai ongelma ei niinkään minun kohdallani ole se, että otan liian vähän kantaa muihin asioihin, vaan se, että otan liian paljon kantaa maahanmuuttokysymyksiin, koska se itsessään tuntuu häiritsevän monia ihmisiä. Meidän puolueessamme on esimerkiksi paljon ihmisiä, jotka ovat profiloituneet joko suurelta osin tai yksinomaan sosiaalipoliittisilla kysymyksillä. Ja en minä koe lainkaan, että nämä ihmiset olisivat häiritsevällä tavalla yhden asian ihmisiä. Se on heidän sektorinsa ja he tuovat sen äänen tähän puolueeseen. Eli haluat yhdistää kaiken ja kaikilla on tilaa toimia? Nimenomaan. Kuten äsken sanoin, niin puolueen monipuolisuus ja moniäänisyys koostuu monipuolisesta jäsenkunnasta ja siitä, että meillä on paljon erilaisia ihmisiä puolueessa. No, minkälaisia muita visioita sinulla on sitten puoluejohtajana, jos sinut valitaan? No minun mielestäni tärkein asia on se, että puolue hallintokulttuuriltaan ja johtamiskulttuuriltaan ja toimintakulttuuriltaan kasvaisi niin, että se meidän puolueemme vastaisi laadullisesti sitä kokoa, johon me olemme kasvaneet. Että perussuomalaisia monessa mielessä edelleen johdetaan niin kuin se olisi pieni muutaman prosentin puolue. Me emme ole kasvaneet laadullisesti samaa tahtia kuin me olemme kasvaneet määrällisesti ja tämä on ollut suuri ongelma. Esimerkiksi jos yleensä pienessä puolueessa on mahdollista se, että kaikki pyörii yhden keskushahmon ympärillä, puheenjohtajan ympärillä. On mahdollista se, että puheenjohtaja ottaa kantaa kaikkiin asioihin ja mikromanageroi hyvin voimakkaasti puolueen toimintaa. Suuressa puolueessa päätöksentekoa, vastuuta ja toimintaa on pystyttävä delegoimaan, sitä on uskallettava delegoida. Ja minun mielestäni on tärkeää se, että perussuomalaisista tulisi nykyistä voimakkaammin keskusteleva puolue, joka käy sisäistä keskustelua, jossa on mahdollista käydä sisäistä kriittistä keskustelua, koska tämä on ainoa tapa, jolla puolue voi kehittyä. Minun mielestäni sellainen tietynlainen stagnaatio on ollut perussuomalaisten suurin ongelma tähän mennessä. Ja uskon kyllä, että tässä suhteessa perussuomalaiset tulee kehittymään myönteiseen suuntaan aivan riippumatta siitä, kuka nyt ehdolle asettuneesta henkilöstä valitaan puolueen puheenjohtajaksi. Ymmärsinkö nyt oikein, olen niin havaitsevina pientä ja hienoista kritiikkiä entiseen toimintakulttuuriin tai sitä kohtaan? Kyllä minun mielestäni nykyisessä toimintakulttuurissa on erittäin paljon kritisoitavaa. Se, että puolueen johto pyrkii pitämään kaikki langat käsissään tämän kokoisessa puolueessa, niin se johtaa tietynlaiseen passivoitumiseen ja arkuuteen kentällä olevien toimijoiden keskuudessa, kun odotetaan aina, että ylhäältä tulee mahtikäsky ja ylhäältä kerrotaan se, mitä mieltä puolue on. Meidän pitää siinä mielessä muuttua normaaliksi puolueeksi ja enemmän muiden suurten puolueiden kaltaiseksi, että hyväksytään se, että meidän puolueessamme on tavallaan, siellä on paljon ajattelijoita, siellä on paljon itsenäisiä toimijoita ja että kaikkien ei tarvitse olla kaikista asioista samaa mieltä. Perussuomalaiset vielä kärsii jonkin verran
tällaisesta SMP-ajan haamuista, että pelätään, että jos puolueessa on mistä tahansa asiasta kaksi erilaista näkemystä, niin se johtaa puolueen hajoamiseen. Tai nähdään helposti kaikenlainen sisäinen kriittinen keskustelu yrityksenä hajottaa puoluetta tai vallata puolue. Et minun mielestäni tällainen on täysin normaali osa puolueen toimintaa. Jos halutaan täysin kirkasotsainen puolue, jossa kaikki ovat varmasti oikeaa ja samaa mieltä, niin se onnistuu vain, jos puolue on erittäin pieni. Sellaisiakin puolueita Suomessa on. Näin. No entä miten perussuomalaisten linja muuttuu hallituksessa? Jos sinut valitaan, mitä siellä muuttuu? Iskeekö perussuomalaiset sitten lapikasta lattiaan ja sanoo, että nyt me teemme näin? Niin, tämä on herättänyt paljon keskustelua, että voiko perussuomalaiset jatkaa hallituspuolueena, jos minut valitaan puheenjohtajaksi. Minun kantani on se, että hallituksessa pysyminen ei voi olla itseisarvo, mutta ei hallituksesta lähteminenkään ole itseisarvo. Meidän täytyy pohtia sitä, mikä on tarkoituksenmukaista niiden tavoitteiden kannalta, joita meillä ja meidän kannattajillamme on. Meillä on tietyt poliittiset tavoitteet ja ne edellä meidän pitää mennä. Esimerkiksi maahanmuuttopolitiikkaan liittyen. On ihan selvää, ja kyllä meidän kannattajamme sen ymmärtävät, että me emme voi yhtenä 3 hallituspuolueesta sanella hallituksen linjaa, etenkin kun tiedetään, että osa hallituksesta edustaa hyvin liberaalia maahanmuuttoajattelua. Mutta toisaalta kyllä meidän kannattajamme myös odottavat, että me pidämme vähintään tiukasti kiinni siitä, mitä me olemme saaneet hallitusohjelmaan. Mm-hmm. Hallitusohjelmassa on paljon meille tärkeitä kirjauksia. Hallitus on sittemmin julkaissut tällaisen 80 kohdan maahanmuuttopoliittisen toimenpideohjelman, joka hyvin pitkälti vastaa perussuomalaisten linjauksia. Mutta hallituskumppaneilla on ollut selkeää haluttomuutta pitää kiinni siitä, mitä on sovittu. Ja perussuomalaiset eivät ole riittävän voimakkaasti vaatineet sitä, että tämä ei voi mennä niin, että me ainoastaan tuemme kaikkea, mitä kokoomus ja keskusta esittävät, vaan meidänkin pitää saada meidän äänestäjillemme tärkeitä asioita toteutettua hallituksessa. Eli Jussi, jos sinusta tulee puheenjohtaja, aiot myös vaatia sitä, että tämä ohjelma esimerkiksi toteutetaan ja se on tämmöinen ikään kuin asia, jonka takana pysytään. Kyllä. Tästä pitää lähteä, koska ei siitä voi olla erimielisyyttä hallituksessa, että siitä, mikä on yhdessä sovittu, täytyy pitää kiinni. Mutta olen myös sitä mieltä, että meidän varsinainen tähtäys pitää nyt asettaa vuoden 2019 eduskuntavaaleihin, mitkä ovat ne meidän niin sanotut punaiset viivat, joiden yli ei mennä, mikä on perussuomalaisten linja, mikä on meidän agendamme, mitkä ovat meidän prioriteettimme seuraavissa mahdollisissa hallitusneuvotteluissa. Tällä hetkellähän perussuomalaiset kärsii voimakkaasti siitä, että kentän prioriteettien ja puolueen johdon prioriteettien välillä on tietynlainen ristiriita. Meillä on ihan hyvä vaaliohjelma ollut, mutta jos toisaalta puoluejohto samaan aikaan lähettää jatkuvasti sellaista signaalia, että maahanmuuttokysymykset eivät ole tärkeitä tai ne eivät ole kiinnostavia tai ne ovat jonkun pienen propellihattuporukan harrastus, niin kyllähän se herättää sitten meidän äänestäjäkunnassa kysymyksiä, että jos haluan äänestää maahanmuuttokriittistä vaihtoehtoa, niin onko tämä puolue oikea puolue minulle? Jussi, nyt sitten ihan viimeinen kysymys tässä lopuksi. Entä jos joku osa puolueesta sitten on sitä mieltä, että näin ei pidä tehdä ja sitten päättää, että heippa hei, lähdemme pois? Niin, kyllähän Suomi on vapaa maa ja perussuomalaiset vapaiden ihmisten puolue. On todennäköistä, että jos minut valitaan puheenjohtajaksi, niin joku lähtee. On todennäköistä, että jos minua ei valita puheenjohtajaksi, joku lähtee. Kaikkia ei voi miellyttää. Minä itse en ole koskaan harrastanut ovien paiskomista. Minä yritän ajatella pitkällä tähtäyksellä, vaikka asiat eivät aina mene oman mieleni mukaan, niin täytyy yrittää vaikuttaa niillä eväillä ja niillä työkaluilla, jotka on käytettävissä. Ja toivon kärsivällisyyttä kaikilta. Kiitoksia Jussi. Dosentti jatkaa keskusteluja ja tämän haastattelun jälkeen tulee seuraavalla viikolla sitten Sampo Terhon haastattelu. Katsokahan tätä ohjelmaa. Kiitoksia kaikille katsojille.